Hei, hampaat on läskynyt täällä syömässä Ottokin joulramen extra spisy. Eli pitäisi olla mausteisia kautta tulisia ja korealaisia. Koreatyylisiä ja nuuteneita. Ja tuossa minä ne tuolla ihan itse kattilassa tekaisin vielä ihan höyryävän kuumaa on tuossa, niin pitääpäs antaa vähän blowjobia ensin, ettei ien pala, ja sitten kokeilla, onko näissä niin potkua. Maku on ihan hyvä. Tai tämä kyllä mitenkään mielettömän tulista ole, että no ehkä jos nyt on ihan täysin suomalainen tuohisuu, joka henkii tapasosmausteistakin, niin sitten tämä saattaa vähän tuntua, mutta ei tämä minulle nyt ole mitenkään niin erikoisen tulin. Täällä oli jotain tommosia tulisia vihannespalasia ja sitten oli erillinen semmonen jauhesoosi. Ainakin tuoksahti sillä vähän tulisilta, mutta ei se sitten näköjään ollutkaan mitenkään hirviän tulinen. Mä kaasako vielä onko jotain lihasuikaleita tai muita? Ja muita saisi tähän rinnalle, niin sittenhän tämä olisi oikein hyvä ateria, että juuri vähän sellainen tulisesti maustettuja lihasuikaleita. Kyllä näitä voisi olla suositella, jos tykkää vähän tämmöisestä mausteisemmista nuuteleista. Olisin kyllä toivonut, että tässä olisi vielä enemmän ollut vähän sen potkua aavistus. Kun hän tässä tarvii edes maitua aika mitään ottaa, niin silloin tietää, että ei ole kyllä ihan tarpeeksi potkua, että ne pystyy vetää ihan tälleen ilman juomistakin. Niin. Kertokaa, jos olette itse testannut tätä, että oliko tässä tarpeeksi potkua teille. Tai jos löydätte jostain, niin ottakaa testi ja tulkaa sitten kertomaan, kun olette niin maistaneet. Ihan kiva tämmönen yöpala, se kello on tässä 2 yöllä, niin hyvä tämmöinen tässä huitosta hetulaanne. Sitten menee sohvalle pötköttämään ja katsomaan, tuleeko sieltä televiisorista vielä jotain.
No. Siinä se meni. Oli vähän potku oli pettymys, mutta maku oli ihan hyvä, niin annathan tälle arvonnaksi 3/5. Että kyllähän toi ihan syötävää oli. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervellistä, otetaan pieni Merli Vitalis. Tekipässä hypy. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.